Tibnorin palvelulaatu on kyllä, se on hyvä, hyvissä kantimissa ja se laatutaso on hyvä. No nyt ollaan täällä Kavamet konepajan toimitiloissa Torniossa. Kavamettihan toteuttaa erilaisia terärakennepakenteita ja konepajatuotteita. Tibnor on tullut meille tutuksi monien vuosien takaa jo materiaalitoimittajana yhtiölle ja se yhteistyö on säilynyt hyvänä ja lujana koko ajan. No, Tibnorin kanssa tehdään hyvin tiivistä yhteistyötä, että ollaan alusta lähtien jo tarjousvaiheessa suunnittelemassa eri vaihtoehtoja rakenteille ja sitten sitä kokonaisketjutuksessa toimittaa hyvin tiivisti yhteistyössä loppuasiakkaan tavoitteiden saavuttamiseksi. Kyllähän mä et ole huomioitu Tibnorin asiakaspalvelussa todella hyvin, että saadaan kyllä tietoa ja apua ja suunnitelmallisuutta mitä vain, niin hyvin, hyvin nopeasti. Ja se kyky vastata siihen asiakkaiden tarpeisiin on nopea, heidän laadulliset tuotteet, esivalmistuspalvelu on mittavat ja erityisesti se hinta ja toimitusvarmuus, niin ne on koko ajan sen kustannustehokkuuden kannalta ajateltuna oikeassa balanssissa. Konkreettiset hyödyt Tibnorin kautta tulee esille näissä nopeassa reagoinnissa niihin vastauksiin, joka edesauttaa meidän tuotannon suunnittelua ja sen läpimenoa tuotannosta nopeammaksi. Ehdottomasti voin suosilla Tibnoria ja miksi, niin se tulee just tästä yhteistyön toimivuudesta sen toimittajan kanssa, että tehdään sitä yhteistä päämäärää.